Moro. Kiitos nimityksestä vuoden jenkkifutariksi. Mä oon tosi kiitollinen. Tää oli kolmas kerta jo, kun mä oon saanut se. Että tosi mahtavaa ja tosi niin kuin, kiitollinen oon tästä. Vuosi Kanadassa meni tosi hyvin. Alku oli vähän vaikeeta, mutta sitten loppukohden pääsin pelaamaan ja päästiin finaaliin asti. Valitettavasti hävittiin, mutta oli hyvä kokemus ja en malta odottaa, että pääsen takaisin ensi kaudella. Olen nyt Suomessa tämän koko off-seasonin treenaan täällä ja coachaan samalla ja sitten huhtikuussa lähden takaisin.